Moikka ja oikein kiva, kun tulit mun uudelle videolle. Mä oon lähdössä koiratarhaan yöksi. Te ootte toivonut multa, että mä menisin koiratarhaan yöksi. Nyt mulla on tää mun 20 euron Tokmannin teltta tässä mukana. Ja olen menossa koiratarhalle. Ja siis mä aion laittaa koiratarhaan tai tonne juoksuaitokseen teltan. Ja tulla yökylään koirille. Mä oon niin kauan halunnut tehdä tän. Ja nyt mä teen tän jo. Tietenkin mä otan teidät sinne mukaan. Ja ainakin nää kaiffarit tulee munkaan tänne telttaileen. Eli Divasiiri, Crystal Dior, Cream Cody ja Pennut tietenkin. Ihan kaikkia koiria mä voi ottaa tänne mukaan, koska jos mä otan Pennut, niin mä pelkään sitten, että täällä menee aikuisten leikit överiksi, niin se voi olla vaarallista pennuille. Niin mä otan vaan sit tämmösiä varmoja tyyppejä tänne. Kodi, ei sitä kameraa! Kodi, ei kameraa! Sitä äiti tulee teidän kaa tänne yöksi. Tää on kyllä vähän tämmönen kohta, että tässä on alamäki. Laitetaan ovioon. Mitä sä oot, Krystali, siitä mieltä, että äiti tulee tänne teidän kaa telttaan? Tässä on vielä tämmönen pikku juttu, että tää meni juhannuksena rikki tää teltta tosta yhdestä kohtaa, että Siiri ei siihen telttakankaan päälle. Niin katsotaan, mitä mä saan tähän pystyyn. Ja tämähän on siis täältä toiselta puolelle rikki. Elikkä täällä ei ole ollenkaan täällä nurkassa tällaista juttua, mihin toi kepukka tulee. Eli tää nyt sitten vaan isketään maahan ja tää nyt sitten vaan näin. Toivotaan, että se kestää koko yö sitten. Aloa lukita yöksi, hei muumi. Liiri, tuleeko Liiri äitikas tehtään yöksi Liiri? Nyt on teltta asennettu paikalleen ja mä lähden hakeen peittoa ja tyynyjä. Mä en uskalla ottaa mun untumamakuupussia tonne sattuneesta syistä. Mä pelkään, koirat hajottaa sen. Niin mä haen mun tyynyjä peiton ja makuualustan. Yösiä on valmis. Onko houkuttelevan näköinen? Aika ihana. Siellä on sitten koirille tila, ne jotka tulee yöpymään tänne telttaan. Meikäläinen nukkuu sitten tuossa, mutta nyt laitetaan vielä ovi kiinni, koska muuten koirat menee sinne sekaamaan. Oi, lapsilla on leikki. Tämän leikin nimi on kattoleikki. Äitin kanssa telttaretkelle. Tulikinko te äitin kanssa telttaretkelle? Oi, mitäs paskaa sä toit mun naamaan oikein sieltä? Mä oon pieni vauva. Joo, no ainakin nyt ois sit hyvä mennä pesulle. Mutta, koska teemana on nyt tää ulkona oleminen. Minähän peseydyn, kuulkaa, täällä ulkona sitten. Oikeesti te ette usko, mitä täällä on käynyt sillä aikaa, kun mä kävin sisällä hakemaan pyyhkeä ja pesuaineet. Siinä on kodin nukkumapaikka. Ilmeisestikin. Oikeestikko kodi? Ilmeisesti nyt niin, että kodi aikoo nukkua tuossa teltan päällä sitten ensin. Voi oikeesti, mä en arvannut, että tässä näin käy. Arvatkaapa huviksenne, että menikö nuo telttatikut rikki. Okei, en ehkä kestä. Teltta on korjattu, mutta siis... Jos tää ei aikaisemmin näyttänyt nuuskamukkuisen teltalta, niin nyt ainakin näyttää. Vähän teippiä. Että Nythän ei sitten auta muu kuin, että kodi joutuu jäädä näistä bileistä pois. Mulla on sen verran paha ahtaanpaikan kammo, että mä en voi ottaa sitä riskiä, että kodi hyppää yöllä siihen teltan päälle ja se teltta romahtaa ja mä jään sinne alle, niin kodi nukkuu nyt sitten omassa tarhassa ensi yön. Voi herranjestas! Mä tulin tänne sen takia, että sä et tulisi, että kamera ei tipu veteen, niin sä uit tuolta
laiturilta tänne. Kukie, tule takaisin. Tänne tule. Kukie. Herra jestas, mikä uimamaister. Sitten laituri. Ei sieltä. Voi rakas. Kuki. Aivan mahdoton uimari oot. Noin, hyvä poika. Nyt on yökkäri päällä ja yökassi haettu myös. Ai, mulla on täällä Kuki, et aluttaa ilmeisesti tätä mun kassia nyt. Kuki, hei! Älä revi! Mulla on täällä läppäri, meillä on elokuva-ilta, sitten täällä on tietenkin leffa-eväät mukana. Ja nyt mulla olisi ajatus, että mä en mene sitä enää sisälle. Että... Ja siis pennothan periaatteessa pääsee täältä juoksuaitauksesta ulos tuossa kalterien kautta, jos ne haluaa, mutta katsotaan, pysyykö ne täällä kun mä oon. Ja mä otin Maikun iltalääkkeenkin mukaan. Pähkinä täällä jo nukkuu. Kuinka paljon täällä hyttysi? Ei ole mikään maailman paras tuuletus täällä, mutta katsotaan, jos mä laitan pään tonne toiselle puolelle. Eikö tänne sänky... Possu! Ei ole mikään possun portinvartija juttu nyt, possu. Miksi olet portinvartijana täällä? Hei Siiri! Hei! Mä ajattelin, että mä jätän yöksi auki tuon oven, että koirat saa tulla ja mennä niin kuin haluaa. Joo. Voi että kun täällä on tätä hiekkaa, mutta kyllähän se nyt tiesi, että täällä tulee olla tätä hiekkaa näin paljon. Mä en oikein tykkää, että sängyllä on hiekka. Iltapala-aika. Mä teen eväsleivän. Mä syön sen nyt ekana. Voipi olla, että täällä mun leivällä olisi täällä ottajia. Ainakin Siiri on heti paikalla. Pakkohan se on antaa, kun noin söpö tuossa kattoo. Cream. Siiri, miten sä oot aina silloin, kun on jotakin herkkuja? No niin, nyt alkaa olemaan sitten nukkumaan meno aika ja Kuki on tullut mun petille. Tää on kyllä hassu poira. Iltavideopuhelun aika. Täällä on Mikko. Ja Diva tuli mun syliin. Nukkumaan. Ja lapset ovat täällä. Ja Mikko sanoi hei. Hei hei. Nyt mä alan nukkumaan. Hyvää yötä. Mä heräsin yöllä. Mä en oo nukkunut kyllä kovin hyvin. Mutta mä heräsin yöllä. Kun linnut raakkuisi se varikset tässä oikeesti täältä ympärillä. Pikkusen oli ärsyttävää, kun en mä saa mulla... Mä oon tosi herkkä sit, jos on meteliä tai muuta, niin mä en saa nukuttu. Au! Excuse me. Menittekö te nyt sinne? Hyvää huomenta, Norissa Karavel. Voi kai sitä näinkin aamupalansa syödä. Puki on tuossa. Siinä on varmaan vähän kuuma sun olla vaan. Nyt mä lähden minnekä muuallekaan kuin Piitsille pentujen kaa. Ja tää video oli nyt tällä kertaa tämmönen. Kommentoikaa mitä tykkäsitte ja tietysti peukkua saa näyttää tälle videolle. Ja pennut yrittää tunkea tänne koirahuoneeseen. Muista tilata mun kanava. Me nähdään sitten taas ensi keskiviikkona. Joten siihen asti moikkaa!